niin monen kerran tää nimittäin tää rissu, että... Niin se voi vetää... Se voi vetää... No se levitetään tohon nyt, niin katsotaan. Levitetään se tohon viereen, niin... Mites sä luulet, että kisana pysyy tää tässä? Niin. Tehtaan niin kuin lauhden vesille tarkoitettu lampi. Ja niin kaivo on tässä näin. Et tästä me joudutaan, kun ei sinne ole ojaa, niin me joudutaan kantaa vesi tänne teollisuuslaitokselle. Että nyt te tiedätte, missä sitten Tankkulan kaivo on. Et tervetuloa vaan sinne joskus. Pieni polku, että halki vie. Alle korttikuusi en. Mulle on se onnen tie, kesäitten hommien. Siellä ennen näin virtasi kirkas, kuja loisti pulputtiin. Tähdet kaunis, tippa lähdet tuo, silsi kaukaa virran mua.
pääsi tänne päin. Noin. Silleen, että tää on tässä niinku näin. Useampia syitä voisi sanoa yleisemmin, että johdatuksi. Pätevyyttä on sitten sitä, millä on tammuksella he ovat sitten huolehtineet. Ja... Taitaisi kyllä vettä. Montaa kertaa lyön käteen. No, okei. Okay. Kyllä se tiedätte. Me soitellaan, että jo... Onko se tasalla tai yli? On. Ja kun rupes tulemaan ensimmäiset peltikartat, katsotin noin ajan monta kertaa. Ei mulla nauta. Aluttaa. Niin kyllä nauta jätettiin. Ei kun eikö tää niin, että yks tekee ja muut katsoo? Se on niin, se on meillä se. Ja sit Jani jättää mulle nää kaikki raskaimmat hommat. Ja mun mielestä nykyään pitää dokumentoida rakentaminen tosi tarkkaan. Joo. Mä käänsin sen ympäri juuri. Niin. Tämä on tosi hyvä parisuhde. Alku meni hyvin ja loppu alkaa sitten. Sitten järjestyksessä.
aina järjestyksessä, niin ei tule sitten semmoisia. Tällaista. Eli järjestäin. Siellä palaa. Aika koko ajan vahvistaa. Ei se heti vielä.